Energin aamupojat. Elina, sulla oli kysymys esittää. No joo, tuossa aikaisemmin kun puhuttiin näistä mikrosiruista ja rokotuksista, niin mua kiinnostaisi tietää se, että minkä takia sikainfluenssarokotetta testattiin suomalaislapsilla. Se oli muistaakseni, oliko se hollantilaiset aikuiset ihmiset ja suomalaiset pienet lapset. Minkä takia rokotetta testataan lapsilla? Nythän tiedetään, että sikainfluenssarokotte sitten aiheutti narkolepsiaa suomalaislapsilla. Muun muassa narkolepsiaa. Se aiheutti abortteja Kanadassa niin, että Kanada veti 170 000 annosta pois ja muuta. Ei se pelkästään suomalaisilla ja hollantilaisilla testattu, mutta WHOlla on ollut kautta vuosikymmenien tapana testata erilaisia rokotuksia suomalaisilla, koska me olemme entistä tsaarikansaa, me olemme tottelevaisia. Kun viranomaiset sanoo, että nyt rokotetaan, niin 9% suomalaiset menee rokotuksiin, mutta näinhän ei tapahdu. Esimerkiksi Sveitsissä ei kukaan ottanut rokotetta. Eli meidän attityydimme, sanotaan väärä usko auktoriteetteihin on varmasti yksi syy. Mutta onko tämä nyt ollut keino sitten syöttää tätä mikrosirua? Kyllä, ehdottomasti. Se on aivan virallista. Siitä on todisteet, että se on sitä. Ja Bill Gates, joka on tämmöinen rokotusmies, joka ympäri Afrikkaa ja maailmaa niin antaa rahoja ja varoja näihin rokotuksiin, niin hän on sanonut ihan suoraan, muun muassa hän, että tämä on depopulaatio-ohjelmaa. Samoin Catherine Austin Fitts, joka on USA:n, oli tämmöinen rådgivare, mikä se nyt on asiantuntija, niin hallitukselle. Ne on omassa blogissaan jo 2009 kertonut, että rokotukset on ja varsinkin sikainfluenssa for depopulation. Että päästään eroon lapsista, seuraavasta sukupolvesta ja kaikista sairaista, eli natsimentaliteetti. Mutta jätetään pieni eliitti, joka saa sitten lisääntyä. Siis tämähän on järkyttävä skenaario. Mutta sehän on tapahtunut ennenkin Saksassa, natsimentaliteetti. Ja nyt on Amerikassa natsimentaliteetti. Siellä on 800 tämmöistä concentration campia, siis keskitysleiriä jo valmiina. Sinne menee kiskot ja krematoriot ja kaikki. Ne, jotka arvostelee esimerkiksi hallitusta. Niin nyt tämä uusi DSM, psykiatrinen tautiluokitus, joka tulee keväällä 13 niin kuin viralliseksi, niin siinä jos arvostelet hallitusta, niin sut voidaan panna mielisairaaksi. Jos sä oot ujo, niin sut pannaan mielisairaaksi. Jos sä leikit tyttönä poikien vaikka autoilla, siis poikien leluilla, niin sut pannaan mielisairaaksi. Sä oot seksuaalisesti häiriintynyt. Siis täysin järkyttävää. Jos sä et ole ehtinyt peseytyä, eli sä haiset hieltä, niin silloin sä oot mielisairas. Siis tää on ihan mieletön. Mutta tällä tavalla saadaan kontrolliin joka ikinen maailman ihminen. Voisiko tässä ajatella nyt, kun on lisääntynyt kausti tämä lasten lääkitseminen näillä ADHD-lääkkeillä ja kaikilla muulla, niin kuuluuko tämä samaan sarjaan? Se kuuluu ehdottomasti siihen. Ennen puhuttiin joskus 50 vuotta sitten, että joku lapsi oli vähän villimpi kuin toinen. Tänä päivänä silloin ADHD ja sitten heti psykoparma päälle. Ja nämä lääkkeet nimenomaan eivät auta näitä lapsia, vaan ne tekee entistä pahemmaksi. Jos ajatellaan näitä kummallisia murhia, joita tapahtuu, yhtäkkiä joku iskee puukolla kadulla toista eikä edes tunne. Katsotaanpa, mikä näillä ihmisillä on taustana. Niin mä väitän, että niillä on mikrosiru. Ja ne on koe-eläimiä. Puhutaan vielä hetki vuodesta 2012. Maija-kalenteri päättyy. Povataan maailman loppua. Kerro oma mielipiteesi tähän 2012 asiaan. Mä oon aina sanonut, että mullakin päättyi kalenteri viime vuonna eikä mitään tapahtunut. Siis periaatteessa niin Maija-kalenteri on Maijojen yksi kalenteri. Niillä oli kaiketi 17 eri kalenteria maataloutta varten ja erilaisia asioita varten, tulevaisuutta varten. Ja se, että se päättyy, niin ei se tarkoita mitään maailmanloppua, koska niissä kalentereissa on myöskin, kerrotaan vuodesta 4000 ja me ollaan nyt 2012 ja muuta. Eli tätä käytetään nyt. Aina tehdään niin, että kun ihmiset saa päähänsä jonkun asian, niin sitä käyttää eliitti hyväkseen. Eli nyt lietsotaan pelkoa. Jokainen meistä tietää, että niin sanottuja maailmanlopun ennustajia on ollut ikuisesti ja eipä ole vielä vaan tullut. Mutta se, mikä varmasti tulee, niin se on man-made katastrofit ja ne voi olla hyvin pahoja. Jopa 3. maailmansota, jos Amerikka ja Israel hyökkää Iraniin, jolloin Venäjä tulee toiselle puolelle. Ja tänä päivänähän Venäjällä nyt jo kalistelee aseilla tuolla Karjalan rajoilla. Eli nämä on hirveän suuria asioita. Jos ajatellaan Japanin tsunamia ja tätä radioaktiivisuutta, nythän suuret lautat on tullut jo lähelle Havaijia ja siellä on Kaliforniassa hyvin monet lapset syntyneet handicappänä ja siis radioaktiivinen säteily. No. Sehän tulee leviämään ympäri. Tämmöistä tulee, mutta se on kaikki man-made. Erittäin mielenkiintoista. Hei, kiitos paljon, että tulit meidän haastatteluun. Kiitos itsellenne. Informaation antaminen on aina tärkeää, vaikka sitä yritetään estää eri tavoilla. Energin aamupojat.